Hello ja terveisiä Losista. Me ollaan kuvattu täällä nytten mun omaa TV-ohjelmaa Saulin paras kaveri. 2 viikkoa. Aika rankkaa on ollut, mulla on mahtavia vieraita. Vapaapäiviä ei olla vietetty, joten täysillä pusketaan eteenpäin. Kuvauspäiviä on vielä jäljellä. Toivottavasti saadaan huikea ohjelma. Nyt mä oon niin poikki ja väsynyt, että mä lähden nukkumaan. Joten Hollywood kiittää ja kumartaa. Hyvää yötä kaikille. Tai siis hyvää huomenta sinne Suomeen. Ja siis huomisiin. Hei! Hello, terveisiä Malipusta. Täällä sitä paiskitaan töitä niska limassa. Sauli, nyt hommi! Perkelee. Terve! Nyt on työt tehty. TV-ohjelma purkissa. Kippis. Ei muuta kuin aurinkoista viikonloppua sinne kotisuomeen. Hei! Täällä mä oon rodeolla vähän soppailemassa. Enää oikeesti joku tavara. Ja mäkin teen tätä, joo, 7-live videoblogia. Joo. On vielä toi yksilöinen raukka toi jäljellä. Hei, aika hyvä tuuri, että niinku satuttiin olla tässä samassa raflassa. Tää on kyllä skandinaavia. Siis täällä näin. Lohileipä siellä ja mulla on tämmönen terveellinen Cesar Pekonin kanasta. Hi buddy! Hi! Joo, ei tässä muuta. Terve! Moro Pia! Moi! Mitä sä teet? Mä teen blogia. Ja mäkin teen. Oikeesti? Joo. 7-live videoblogia. Mäkin! Sattupas! Sattupas, sulla on hyvännäköinen ruoka siellä. No joo, mä jo toisen leivän tästä söin, mutta on vielä toi yksinäinen raukka tuolla jäljellä, mutta... Hei, aika hyvä tuuri, että satutti niinku, olette samassa raflassa. Hitsi, mitä sattuu, mutta tää on European Deli. Niin on. Tietysti me täällä skandinaavit. Toi on nyt väärinpäin, mutta... Sulla on tommonen lohileipä siellä ja mulla on tämmönen terveellinen, mikä tää on, Cesar Pekonin kanasalaatti. Täällä tyypit kattoo, että mitä ne tekee. Hi buddy! Hi! Mitä täällä tapahtuu? Ei tässä terve. Moi! Pia, mä löysin suomalaista karkkia. Kato. Täyten lakritsi. Ja ihan suomeksi. Ihan suomen. Salmiakki. Oi. Lakritsi. Nyt täällä on siis suomikarkkia tarjolla. Ollaan siis West Hollywoodissa. Mikä tämän paikan nimi on? European Deli. No niin, siellä just niin. Sitten mun pitää näyttää tälle. Pia on kans laittanut tälle päivän väri. Päivän väri, vihreä valkoinen.
sama ja täältä näkyy hienosti. Vihreä ollaan valkoinen. Ihan sävy-sävyyn. Ja meillä on mukana ihana Anna. Onks... Anna. Mä katsoin, että sä oot jo povarin työntämässä sitä jotain keksipakettia. Ei kun sitä on kaunis mekkokin täällä alle. Anna tuli vähän tälleen hienommasta 50-luvun tyyliin tänne. Me soppailee. Let's go! Party Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Clap. Party Rock is in the house tonight. Oh. Moro ja hauskaa vappua kaikille! Kato, hei, ketä täällä seisoo? Apua. Mitkin nurmikkoa. Ja Sauli ja Pia. Täällä taas. Täällä. Kuule, vappua vietämme. Oliko me vähän jäljessä? Eikö Suomessa ollut jo vappu? Oli, mutta meillä on vappu vasta ei nyt. Ei mitään. Niin. Tämmöstä ihanaa aurinkoista vappua. Ei olla kuule tähtitornin millä määllä, vaan niin. Ollaan... Me ollaan täällä paparatsaamassa suomalaisia. Niin, me ollaan täällä Hollywood Hillsillä. Ja meillä on täällä tämmönen kööri suomalaisia. Siellä on meidän suomalaiset ja meidän vappupiknikki. Pallokin on muutama siellä, mutta... Ollaan pelkällä Sima-linjalla täällä. Simalta vaan, niin. Ikinä mutta mitään hei, ottanut. Myöhäisiä vappuja. Täällä se paistaa aurinko toivottavasti sielläkin. Niin. Moi! Moi! Ellei ole 4 ruuhka. En kuule suosittele kellekään, että lähdette täällä 4 aikaan, koska siellä saatte olla paikallanne yli tunnin. Ei kiva. Mä tulin just Anaheimista kotiin. Nyt mä oon poikki. Mä menen nukkuun. Ei muuta kuin huomisiin. Hei.